Näin käy, kun keinuu jotenkin oudosti, hollittomasti, mitä liian. Sä voit nostaa pään. Sä voit nostaa pään. Kato. Unohdit pistää sen päälle? Tää kuvaa koko ajan. Tää vaan vaatii tähän lisää naurunalaisuutta sua kohtaa. Tehdään tämmönen jappu. Heippa Kroksi. Pysäytitkö sen? Se kuva vielä. Jani Petteri, supersankari, lasermiekka loistaa kirkkaasti, on uusi patteri.